Drive-in ruokaa. Tämän voi peruuttaa vielä omaan pihaan, jos haluaa. Ollaan Espoon keskuksessa. Juna kulkee tuosta. Bussi tulee tuonne. Ihminen nälissään menee tuohon. Ja nyt etsii itselleen ystävän, jolla myöskin on nälkä. Joka lähtisi meidän kanssa katsomaan. Tällä ei ole ilmeisesti mitään nimeä esimerkiksi tällä grillin tönöllä. Joten kutsutaan sitä tönöksi tuttavallisesti. Moro, onks nälkä? Karkuun juoksi niin varoen. Morjes, onks nälkä? Ei oo. Voi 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 voi. Mut se olisi pikaa ruokaa. Morjes, onks nälkä? Ei. Voi harmi. Ruokaa olisi tarjolla. Moro. Sekin paino kuin pää kolmantena jalkana. Kyllä on nykyrakentaminen mennyt alas, kuulkaas katsojat. Vasta uusittu hieno ylikulkutunneli ja nyt on jo tullut vedet läpi katosta. Katsokaa miten ruskeita läikkiä on täynnänsä. Ennen osattiin sentään rakentaa. Nykyään ei enää osata. Niin. Kylmä. Tuolta mä en kehtaa kysyä, kun se on ton kioskin pitäjä. Siellä toimii viemäröinti nyt, katsokaapa. Ja sinne meni viemäriin. Lupsahti. Tää on kyllä vähän tämmöset seiskamateriaalia. Viemäri höyryä edelleen, pitäisikö mennä lämmittelemään siihen päälle. Jaakki, mä jaksin. Ei, sinä olet itse tuonut mut tänne Espooseen. Niin. Kumpi loppuu ensin, akku vai kestävyys? No akku itse asiassa. Näin on. Se on totta. Kannattaa mennä semmoiseen paikkaan, jossa on ihmisiä. No oikeesti, totta kai, pitäis olla vieras. Morjes. Onks nälkä? Ei, mulla ei ole aikaa. Ei ollut aikaa meille, hänellä. Moro. Onks nälkä? Voi harmi, me etsitään itsellemme yöruokaystävää tuohon kioskille käymään. Ei. Ei. Täällä ei oo ketään. Tää on ihan... Siis... Tässä on juna-asema ja Espoon keskus ja niinku... Tässä on vaikka mitä, kuulkaa. Silti... Täällä ei oo yhtään vitu ketään. Hei! Periksi en anna. En antanut viimeksikään ja sieltä tuli mukava nuori mies. Espoon rautatieasema. Espoon steissillä ollaan nyt ja näin paljon väkeä. Minulla ei ole keinoja eikä vastauksia tähän. Tämä on täydellistä tyhjyyttä. Missä ovat kaikki fanilaumat pörräämässä mahdollisten yöruokapaikkojen ympäriltä? Kuulkaas nyt yöruoan katsojat. Vituiks meni kuin vapaussota, kun taaskaan ei löytynyt ketään mistään. Espoo on autio ja tyhjä. Jaakkima tulee vieraaksi. Vertailemme Espooseen tuttuun tyyliin hot dog. Hot dog ja juustohampurilais tarjonnan apajille mars. Piirakkamestari Turun Eines, tämä täytyy muistaa. Koska se on se toinen on se mikä on se votkin.
joka tarjoaa tietyille paikoille näitä lämäreitä. Ja tämä on ilmiselvästi tämä Turun Eines on toinen, joka tarjoaa lämäreitä. Ja ainakin viimeksi, kun oltiin Votkinin paikassa, niin kokemukset oli vähän kehnot. Katsotaan, mitkä on Turun Eineksen vastaus. Näin heilahti herkku Hetulaan, vai oliko se herkku Jaakkima nakki? Piilojen koluaja, kerro meille. Siis kysyt sä nyt niin kuin mun mielipidettäni niin tuosta hodarista. Mä en tiedä tätä ohjelman formaattia, koska mä en ole kuvannut kuin 60 jaksoa näitä vastaan. Aivan. Se on totta. Hodari tässä paikassa, se oli huomattavasti parempi kuin oletin. Joo. Eli mä en tiedä sitten vaikuttaako tämä meidän viimeaikoinen kokemukset tästä espoolaisesta nakkikioskeesta siihen, että mä odotin tietyllä tavalla tosi, tosi kuivakkaa, mutta tää oli kahdella nakilla. Mm-hmm. Nakit oli valmistettu paistamalla, mm-hmm. ei höyryttämällä tietysti, mitä niin oikeaoppisesti mm-hmm. pitäisi tehdä, mutta silti niissä ei ollut mitään suurta ongelmaa. Eli ne ei ollut mitenkään niin kuin hiilostettuja niin kuin toisessa paikassa, no. tässä nimeltä mainitsemattomasta, josta meille saattaa tulla oikeusjuttu. Mutta mausteita oli mun makuuni vähän liikaa. Sinappi tuntui läpi siitä mausteista. Se oli hyvä se sinappi. Se oli yllättävän hyvä itse asiassa. Se pitää mainita erikseen. Joo. Mutta mä tiedän, että mä en itse halua paljon mausteita hodariini, mutta mä luulen, että tää on monelle juuri täydellinen hodari, tai niin kuin mausteiden määrältään Joo. täydellinen hodari. Mutta kaikkiaan näistä pienistä valopilkuista huolimatta, niin tää hodari oli keskinkertainen plus. Okei. Okay. Tulisitko sä takaisin näille Espoon torin ihanille apajille? Joissain olosuhteissa. No ehkä jos mun on ihan pakko tulla taas tänne Espooseen. Joo, mut selvä. Siis ainoastaan, eihän täällä oikeastaan niin kuin ole mitään. Mä en tiedä, miksi täällä Espoossa sanotaan tätä edes keskukseksi, koska espoolaisilla on monta keskusta. Niin, tää on. Espoon keskus oli aika hiljainen paikka. Onks jotain palautetta tunnelmasta tai yleisilmapiiristä tai... No siis tämähän on joku läpi... kulkuasema varmaan tai jotain muut vastaavaa. Niin kun, nyt on kuitenkin arki-ilta ja eihän täällä silti ole ketään. Et siis niin kun, no. Myöhäisimmät työläiset varmaan pitäisi tähän aikoihin tulla niin kun junilla tänne, mutta eihän täällä niin kun ole ketään. Tämä on niin kun äärimmäisen hiljainen paikka. Kaupat on edelleen auki, mutta silti ei ole ketään. On aika hiljasta. Sitten mä kysyisin ihan arvosanaa yöruokapaikkana tälle Espoon torilla sijaitsevalle pyörillä varustetulle Tönölle. Nyt heitit pahan, koska mä tulin tähän... Aha, vielä sammu valo. Näin on. Akkuvalo loppu. Vittu, kun me kestettiin tää. Akku loppu. No mut hei, ei mitään. Vedetään loppu. Tää on ihan normaalia täällä meillä. Vara-akkua ei ole no edes niin. Kaiken lisäksi. Mut siis mitä sä kysytkään? Arvosana. Arvosana, niin joo. Siis mä tulin tähän niinku huonolla ennakkoasetelmilla, mutta olisin silloin ajatellut, että tämä on joku kutosen paikka. Mutta siis kyllä tämä on semmoinen 7,5-8, eli ihan niinku hyvää keskiluokkaa. Selvä. Hodarin suhteen. Mä en tiedä, mitä helvettiä sä meinasit niinku hampurilaiset sanoa. Mä sanon ihan just totuuksia latelee hän. Maksuvälineenä vanikäteinen. Minkäänlaista tietoa mistä aukioloajoista ei ole, joten ne, jotka tästä yöllä kulkee, niin kirjoittakaapas, ootteko nähnyt tämän olevan auki vielä esimerkiksi puolenöimaisissa vai onko tämä mennyt kiinni jo 11. Jos on jotain havaintoa, niin laittakaa ihmeessä ilmoitusta. Vaikka nimestä ei ole mitään tietoa, siitä, että sijaitseeko tämä tässä normaalisti, niin siitäkään ei voi olla varma, koska tässä on pyörät. Puutteiden listaan laittakaamme se, että puuttuu kokonaan roskakori. Se on vakava rikkomus nykyaikana, sillä yritys vastaa tuottamastaan jätteestä ja sen uudelleen kierrättämisestä. Hampurilainen oli ihan perus. Eli nyt jos ajatellaan, että on tämmöinen helsinkiläinen Votkinin tukku, joka tuottaa näitä nakkipiiloja ja muita tuotteita noille kioskeille. Ja sitten tässä näytti olevan tämmöinen turkkulainen toinen tukku, joka tuottaa niitä. Niin tämä oli parempi kuin eräs, jossa syötiin tämän helsinkiläisen tukun. Tämä oli ihan... Sitten siinä oli jotain hyvää majognöösiä. Etenkin siihen päälle alussa sitä oli. Muuten, niin
tulee suositus. Sinä siellä kotopuolessa. Tee itse hampurilaisia. Ne on oikeasti, niissä on helpolla helvati hyviä. Ostat hyvät koko liha, jotain noin hyvää oikein naudan jauhelihaa ja semmoset oikein kuule koko jyvä sämpylät, halkaset ja paistat sinne semmoset köntit. Ja sitten öisinkin mikrossa voi lämmittää, ei pala talo, kun teet illalla valmiiksi tai edellisenä päivänä. Näin minä tekisin. Mä ottaisin paljon enemmän, laittaisin itse tahtomani juustot sisään. Omalla juustolla maustettuna. Faktoista emme voi sanoa muuta kuin ehkä hivenen hinnastosta. Nää oli tämmöstä perushinnastoa, eli 5, 4, 6 euroa nämä asiat, että siinäkään tää ei eronnut mistään. Tervetuloa Espoon keskuksen keskivertogrillille. Tästä lähtien tunnettakoon se sillä nimellä. Sen annan minä, joka olen yöruuan ruhtinas, ja toivotan teille nyt hyvää yötä ja hyvää ruokaa. Thank you.